Just pikkasen ennen kuin ne iskee, ne astuu askeleen eteenpäin ja mäjäyttää ne. Näin. Se meni nukkumaan. No niin. Hyppelyjä. En tosiaan tiedä mitä näin. Tämä tuntuu jotenkin helpommalta kuin silloin viime kerralla, kun mä tätä pelasin. Oliko se vaan, että mä sain turbiinin alta? Jottakana, mulla jotenkin sanoi muistikuva, että noi ei ollut mitenkään kivoja kavereita. Oh! Jossus. Jossus, mä pelästän tätä. Mitä noin mahtu tehdä? Tsäppäskö ne vai? Mitä ne... Otaks mä ois tonne mennä? Jos mä skippaan ton osan... Voin mennä suoraan... Tänne päin tähdätä. Ehkä voi kostaa tolle, kun se pelaa. Noin. Pelaa tonne. Tonne. Jes. Noin. Mä mielelläni jään noiden kanssa keskustelemaan. Onko se ajattaa? Joo. Mä haluaisin taas käydä tsekkaamassa toimesta. What's the worst that could happen? Worst. Sori, on vähän tämmönen seikkailijaluonne. Mä täytyy tutkia jokainen mesta, mut... Yritän olla vähän... hutiloivampi. Kuitenkin on... Yritän olla myös kuolematta tietenkin. Josta myös johtuu taas suht... tiivis seivailla. Tiivis seivailutahti. Nom. Se lasket täynnä. Voi hypätä taas alaspäin. Voi pystyä noin pitkin kiipeämään. Ei enää mäkään. Geronimo! No? No joo, näytti, että mä oon ollut veden alla. No. Ei sitten. Tässä on keske. Okei. Okay. Noin niitä paljon puuttuja goblineita. Katos. Big snack. Kun pääsisin vielä hengästä niitä. Yeah.
Hello. Kannattaa vähän mennä ylämäkeen. Niin on helpompi osua sitten. Ja sehän muilla on jotain isoa rapua. Tärkeä. Okay. Tulee vaikka hirveän fiksuksi. Haukku. Tätä heitä on. Ja tommonen vois kelvata. Se onkin jo kuollut. Easy does it. Täällä viikinkisaturi jäi jumiin niin sanotusti. Sairin huomattavasti hypättyä. Enpä tietenkään. Tässä on varmaan ollut aika reitti. Täytyy mennä näiden pirulaisten läpi. Fuck. Trying to kill me or what? Nice. Jaha, 20 mennään. Fruitsialissa. Se on raaka. Turvallisemmalta. Vai onko? Mm.
Lizarde. Yksi reitti. Toinen reitti. Kai. Ehkä. Mahdollisesti. Kahto taas. Okei. Okay. Ja suoraan tonne. Ja täällä on taas kuusi päätä. Täällä on näitä ihme myrkkysieniä. Kuita näyttäisi vähän siltä, että tää olisi etenemisreitti. Olisi vilkasta. Tämä on vähän miltä tuo yksi toinen mesta näyttää. Joo. Täältä ei taida päästä eteenpäin. Kas sieltä hyppäs. Tämä on vähän parempi alue. Saasta, toi iskee kyllä lujaa. Mä isken lujempaa. Voi hakata niitä niiden omilla raajoilla. Hei, sain kirveen. No niin. Kilpi on huonommassa kunnossa. Tuskalla on erkkikämmen. Ragnar kyllä. Noin. Tuolla on taas tien päällä. Vähän paremmin ravittunakin. Kahto taas. Vittu toi jo. Kyllä mä niitäkin vastaan joudun pian tappana. Parempi siis seivata. Hitta täällä on näitä ihme sluiperoja. Tuli taas tämmönen. Wow! Siitä. Saplana iski lujaa. Se oli vielä yksi näki oli tallella. Oikein kirveä saa noiden kanssa.
Ei toi ekosysteemi tää tämmönen. Tässä on mitään järkeä. Se on jotain niinku harjoitusmaaleja. Tässä mä en näistä selviän. Achievement ei sote lähe. Noin. Wait a second. Pitäis päästä ylös jotenkin. Ei. Sitten mentävä varmaan alas. Ottakaa nyt kalat. Mä niin paljon teet kehuja. Ei piruja, tuo on tommonen. Tää on muuten varmaan just se jantteri, mitä mun pitäis varoa. Olisko täällä joku? Fuu. Parastaista on tutkia mestat. Käy se näinkin. Tuu se deal with the dealy dangler fiske. Right. Edistystä. Eat me, Ragnar. Your route to vengeance leads through this, the boundaries of hell. Kindly to your presence. And as you walk among the souls of the dishonored, you must defend yourself well. A moment's weakness, and you will never again walk the sunlit lands. No huh. Nyt pelottaa.
puntti tutisee ja starata. Kato. Scattered upon Midgard body himself for his chosen warriors. The other has contain powerful energies. Each weapon is granted powerful new ability by hitting the rune power key. Power energy level by absorbing the rune power bar. Check. Checkity check. Okei. Mihkäs sitten? Tuot pääsis alas. Muualta ei pääse alas. Stomp. Tää oli mun muistakseni aika ikävä mesta. Täällä oli jotain pirun präiskyttelijää. Me vannomaa tolimat. Katotaan ne. Okei. Okay. Hyppelää. Okei. Okay. Tuo nostaa ylös. Ylös. Päästävät tääneen. Okei. Okay. Eka kuolema rapuun. Kiitos Odin. Eikä mun ei pitäiskään muita pelatakaan kuin jotain helvetin rapuja. Kiitos. Kiitos. Mä olisin voinut elää ilman tätä tietoa. Joo, kuten sanoin, ei ehkä ihan putkemme aina. Kuten tuhlaisin se. Ja jos mä hyppäsin vaan kerran. Noin. Mä ois voinu ottaa kans kieltämät. No, mitä se ois olla? Sä kirvest vähän. Jessus. Eikä oo mitään kivoa kavereen. No, saaks mä paremman kirveen? Nois. Upa-lupa, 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 upa-lupa. No. Tää ihan kyllä mene putkeen. Vois sanoa. Noin.
No se onkin hivotus. Ai. Nyt on selvinnyt kuitenkin semi-aukkoa noit vastaan. Kyllä selviäis lopun matkaan. Okei. Okay. Ekat oikeat vastukset. Nyt on teräspanssareet noilla selässä. Mun tulee kumminkin rupea keräämään itseasiassa kokoon täällä. Wow. Mikä se otteli se sieltä pomppas? Ei siis mitään. No. Sitten on kuolakin. Aa niin, ne oli näitäkin vain. Useampi. Katsotaan, jos ne kuolee hirveeseen. Okei, no kokeillaan, jos ei ryhdyttäis riahumaan. Tämä vaikutti semi-OK reitiltä. Noin. Vipu. No, tänne sit vaan. Täti. Olla samatta turpiin. Oh, yeah.
Ainakin tonne ees ole vielä semmonen. Pärjäänkin. Ehkä. Okei. Hela en pistäis kyllä yhtään pahitteeks. Kiitos. Sori. Mitä hittoa tässä pitää tehdä aika? Tuonne. Otetaan ovimmas mäskäks. Ei. Tänne asti, ihan hyvä ilme. Hyvä tietää. Tääkö mun päästä ehkä sinne toiselle puolelle? Siltaan. Noita kun ei selkeästi saa hengiltä. Ennen kuin vasta. Myöhemmin varmaan. Mitäs mä sitten tonne toiselle puolelle oikein pääsen? Tääkään vaikuta hirveä. Oikea altareitiltä. Palas sitten vaan. Ah! Jos täällä.
Jaa. On henki vaarassa aikana. Sodan tuhoisa. Se ei ihan kannata selkeästi pää edellä hypätä vihollista vasten. Wow. Piiri piiri. Kyllä pitäis tässä nyt saa turpiinsa. Seivata tsekka vähän ennen tota noin encounteria ne. Mitäs? Okei, yes. Juuri näin. No, kilpi hajas. Varmaan voin ottaa tuon kilven tuolta. Hitto noja. Strategisi. No. Nyt kelpaa tuolta. Noin. Salamaakin nopeammat refleksit pelasti tilanteen selkeästi taas. Okei, täältä ei kannata hypätä tänne kuitenkaan. Arvelisin näin. Picked up a head. Noni. Verinen pääkallo. Verinen pääkallo. Tonne ehkä voisi hypätä. Ja noin lähti runen räiminät käyntiin ensimmäisiä oikeita vastustajia vastaan. Kuinka suuriin lukemiin kuolon kauntteri mahtakaan päästä, se selviikin sitten ensi kerralla, kun sukelletaan syvemmälle epäkuolleiden linnaan. Muohohohohoho.